I will survive, a Zootopia fan comic by Borba. Ai niin, suomeksi piti, joo. Töks. No niin, mennään. Makea juusto! Nick? Nick? Nick, come on, herää! Ei ole työpäivä. Nick, minulla on jotain tärkeää kerrottavaa. Tekstaa mulle, please. Nikolas, mä oon niin tosissani! Okei. Hitto! Milloin sä aloit kutsua mua Nikolakseksi? Sehän tarkoittaa, että on suuri vaara. No, arvaa vaan! Oota, kun mä menen suihkuun ja teen pari muuta juttua ennen kuin sä pilaat loput mun päivästä. Joo, no teepä se. Wow! Tuntuu tosi paljon paremmalta. No, mitäs tärkeää asiaa sinulla oli minulle? Nick, mä oon raskaan. Hyvä yritys. Pupu. Sä melkein sait mut. Ihan kun se olisi mukaan edes mahdollista. Twitch. Se on se streamers platform. Siis sun nenä on Twitchissä. Sehän tarkoittaa porkkanoita. Oot sä tosissas? On tätä totta? Se on totta. Mä teen just raskaustestin ja... Juudas, oi Juudas. Tää on paras päivä mun elämässä. Mitä vittua? Mä rakastan Juudasta. Mä rakastan sinua niin paljon. Sä teit minusta parhaimman, eikö siis iloisimman nisäkkään koko maailmassa. Nick, lopeta! Ai sori, enkä mä satuttanut sinua. No enää. Ei Nick, et satuttanut, mutta se ei ole se ongelma. Ongelma? Tarkoitatko, koska olemme eri rotuja, meidän niin. Pitäisi miettiä, millainen se, että se voisi, vauva voisi olla jokin vammainen tai jotain. Ei, en tarkoittanut sitä. No en mä nyt tajua mitään. Nick! Odota. Oh, no niin, älä turpaki, älä painaa asioita. Judy, mitä sä puhut? Nick, mä en tahdo tätä lasta. Ei, en usko tätä, mitä sä sanoit. Nick, kuuntele ne. Kerro, että kuulin väärin. Miksi, Judy, miksi? Anna mun selittää! No selitä. Miksi et sinä halua meidän lausta? No kun ei sitä lasta ole vielä, minä olen, tämä on mun eka kuukausi raskaana. Ja sinä päätit, että itseksesi, että... Niin. Mitä vittua? Että sinä päätit, että tämä on viimeinen kuukausi, eikö niin mitään? Minä, Nick, keskustellaan tästä kuin aikuiset, okei. Okay. Kerro tarinoita. Kiitti. No. ensiksi minä uskoin, että sinä voisi saattaa minua vittu. Minä en usko, että sinä voisi saattaa minut raskaaksi. Kyllä. Minä tiedän, että on muitakin rotujen välistä interracial. Mitä vittua? On muitakin rotujen välistä panemista. Mutta ne ovat niin harvinaisia, että minä eikä, ne on harvinaisia tapauksia, eikä yhdessäkään ollut kyseessä, että niinku, saalista ja saalis, you know. Minä, voi vittu, olisi pitänyt käyttää suojausta. Minä olin niin väärässä. En mä vieläkään ymmärrä, miksi sä... Mua pelottaa, Twitch. Pelottaa? Yeah. No, minä pelkään, että meidän lapsi saattaisi olla friikki. Judin mielikuvitus menee villiksi. Ihan oikeesti? Miksei? Ei se ole mahdotonta. Mitä? Ja muutenkin sun vauvas saattaisi olla liian iso minulle. Et.
Eihän sitä voi tarkkaan tietää. Ei kukaan tiedä, se mua pelottaa. Joten sä siis sanot, hei Nick, jos vaikka mä olisinkin raskaana, en mä haluu lasta sun kanssa, en yhtään lasta. Eikö niin? Osuinko naulan kantaan, Judy? Nick, meidän olisi pitänyt keskustella tästä aiemmin. Ja, hetkinen. Joo. Joo, minä ihan oikein suomessa. Ei, Nick, meidän olisi pitänyt keskustella tästä aiemmin, ja mä oon pahoillani. Vittu. Olisi pitänyt lukea tämä aiemmin. Eitkö usko, kuinka vaikeaa tämä on mulle? Mutta mun on pakko sanoa, että on vielä toinenkin hyvä syy. Ja se on? Mun ura! Mitä? Joo. Minut ylennetään luutnantiksi ja se olisi aikamoinen riski raskaus minun uralleni. Ajattelen nyt niinku... Oi vittu, minä nyt teen tiivistelmä näistä. Oi vittu. Hetkinen. Joo, no kuitenkin raskaus ei se ole hyvä nyt tässä minun elämäntilanteessani. Minun elämä ja ura on tässä vaarassa, Nick. Minusta on tullut symboli näille pienille elukoille, jotka haluaa tehdä Zootopias paremman maailman. Mitä enemmän mä oon... Oi vittu. En mä jaksa selittää, no ei Nickin puheenvuoro. Siinäkö se? Urasi! Olisi pitänyt arvata. En kyllä yhtään yllättynyt. Judy. Minä luulin, että se... Mä tietäisin, tuntisin sut, mutta... Olin väärässä. Älä sano mulle noin. Sä tiedät, mikä mä oon. Sä tiedät, kuka mä oon. Sinä tiedät, mitkä minun... Mikä... Vittu. Sinä tiedät riskit, saatana. Ja sinä tiedät, että minä teen sen kaiken vaan uraani tehdä. Joo, mä tiedän. Vaikuttaa siltä, että sinä voisit jopa tappaa vauvan urasi takia. Nick! Nick, anna anteeksi! Anna anteeksi, mä menetin malttini! Nick! Scratch! Oi. Nick! Nick! Anna anteeksi! Ei sun tarvitse tehdä sitä! Mä en halunnut satuttaa sua! Mitä vitu? Oikeesti? No siis, mitä Jeesus kuvii sulta tossa? Nick! Älä jätä mua, mä tarvitsen sua enemmän kuin koskaan. Luota minua, että minä rakastan sinua, uskotko? Niin. Nikola. Judy! Mitä olisi tapahtunut, jos sun äitis olisi ollut raskaana ja sit olisi silleen, lol, hei, ei enää, ei vaan. Raskautta. Nick, älä viit. Minäpä kerron, mitä olisi tapahtunut. Jos et olisi syntynyt, Judy, tämä maailma olisi aika paskalla. Ja ilman sinun valoasi olisi vieläkin kadulla elämässä arvotonta elämää. Se ei ole totta, Nick. Mä oon ihan varma, että se... Kuuntele, Judy. Siellä on täällä, niin kuin, ihmisiä on olemassa, jotka tekee muutoksia maailmaan. Ja sinä olet yksi heistä. Vaikka oletkin pieni pupu. Ai vittu saatana, ai helvetti koska... Mitä tapahtui? Niin mitä tapahtui? Mitä tapahtui? Krampas käsi. Käsi krampas. Aika pahalle. Mitä sä olit sanonut? Oli sä sanomassa jotain? Joo, siis vaikka sä olet pieni pupu, niin sä pysäytit absurdisti oudon
konspirusin tai jotain ja autoit muuttamaan kaikkien mieltä ja sydämiä tai jotain. Miljoonat muuttivat. Ja minulle tällaiset jutut ei olisi koskaan tapahtunut ilman sinua. Niin. Voi hyvä luoja, Judy. Anna tämä syntymätön lapsi, anna sille mahdollisuus samaan. Minä pyydän, anna sille valoa jatkaa ja loistaa, oli se kumpi sukupuoli tahansa. Ei. Kuten sanoin, ei. Mä oon pahoillani, mutta mä oon päättänyt ja minun keho, minun säännöt. Ymmärrän. Yhtään. Eikö mitä? Onko mitään mahdollisuutta, että voisit vaihtaa mieltäsi? Muuttaa mieltä. Ei nyt. No ei kyllä mullakaan. Okei, okay, sitten mitä ongelmaa. Nick, älä mene! Jää! Puhutaan tästä! Haluat puhua? No. On yksi asia, mitä haluaisin tietää. Miksi olet pitänyt tämän kaiken salassa? Tarkoitan siis... miksi et pitänyt tätä kaikkea salassa? Tarkoitan siis, miksi sä et vaan yrittänyt päästä eroon siitä lapsesta ja ilman, että mä en tiennyt mitä. No kun se ei olisi ollut rehellistä. Mitä? Mä ajattelin, että sä ansaitset tiet. Olisi ollut vaan parempi, jos... Olisi ollut parempi sulle. Meille. Jos olisi pitänyt kaiken pimeydessä sinun synneistäsi. Hyvästi, Judy. Nick! Minne sä meet? Älä huoli. I will survive! Nick! Jos sä kävet sit ovesta ulos, sä et saa tulla enää ikinä takas. Nick! Nick! Oi ei! Ei! Plop. Mikään ei kestä ikuisesti. Edes ikuinen... Edes ikuinen rakkaus. Ja tota, niin... Paskaa niin. Ja... Haasteet läpäsivät. Mutta... Kaikki päättyy aina... Loppuun! Niin, että... Älkää alkaako koskaan seurustelemaan. Seksi on perseestä. Mutta muistakaa käyttää kypärä seksin aikana. Heipä hei, terve taas. Oikeastaan sanon vain näkemiin. Tähän loppui tämä video. Se oli paskaa. Joten kiitos katsomisesta. Paina tilaa nappia, se olisi niin vitun kivaa, jos et sinä paina sitä nappia. Niin, tullaan sun oven taakse ja tapetaan sun perheesi.